Tervettä, tullut Kainuun Korpi elämään ja Korpi Oskari on nyt menossa saunoa lämmittämään, kun on tässä aamun touhunut, nyt päivä saunan. Tässä kun on lomalla, niin saattaa vaikka saunan lämmittää päivällä. Kävin tuossa pari kuorma puita siirtämässä, niin semmoinen 2,5 tunnin huki oli, niin hikihän siinä tuli, että niin pitää sitten sauna lämmittää. Eipä monasti ennen kerkiä tätä ulkosaunoa lämmitte, kun ei sitä Leenasta pääse sitä pitää vahata jatkuvasti. Ei 5 minuutiksikaan pääse minnekään. Niin se vie oma aikansa, niin pitää nyt kun on tässä vapaalla, niin vielä maanantaihin saakka, niin lämmitte tämä piha saa. Tästäpä minä mennä könttäsen tänne. Tämä on vanha koulu meillä, niin tämä on minun mielestä ihan hyvät saunat täällä on ollut. Niin kamera heiluu heinämiehelle. No joo, pannapa valot. Saa nähdä miten sillä piisovaa valoa, mutta jospa se piissuu sinne. Pannaan tuohon kameraan. Ruvetaan sytyttämään uuni. Eikä se muuten auta, jos sitä ei sytytä. Minä vielä katson kameraa, että mennäänkö se sitten. Kyllä se pitäisi näkyä se uuni. Se olisi hyvä, kun olisi aina toinen, joka kuvaisi, mutta kyllä sitä näinkin mennään. Kyllä sitä, kun pannaan pökkö siirtelin puuta, niin nyt pitää sitten polttoa. Eikä sitä, muutenhan sitä tulisi tungosta, jos ei raskisi polttoa. En tiedä, olisiko se pitänyt tuota takkoa päin panna tuohon. Tuohon tämä näkii sitten tuo uuni, mutta minä voin siirtää sitten tässä myöhemmin, kunhan minä saan tämän alun tänne, että miten siellä liekit palaa. Se vaan, että tästä tuohesta tullaan aina tämmöistä roskia. Se on tyypillistä aina sille mahan miittää. Kyllä se tämä sauna on semmoinen suomalaisen hyvä systeemi, mutta se vaan, että kun ei tän pääse ennen paljon milloinkaan. Se on aina semmoista tämä nyt minun elämä. Siinä se taittaa nyt ruveta syttyä. Minäpä vaan se kameran tuohon, niin panisiko se ihan tuohon noin. Niin siinä voisi se tulikin näkyy. Siinähän se näkyy. Kyllähän se taittaa syttyäkin sinne. Se on tämmöistä tämä korpielämä täällä, että pitää aina saunakin lämmittää. Mutta kyllä siellä hyvät hiet saa kyllä nyt tuolla noita puita välyjä sinne. Se on semmoinen kuntojumppa, että aina tuo puun ajeleminen, niin tuosta käsineen kanssa pitäisi harjalla ottaa tuosta roskia pois. Kyllä se taittaa vain syttyä, että ei siinä auta mikki. Onkaan sitä joku kerta tullut elämässään sytytettyä. Mulla on tuolla kellarissa on se kattila, niin sieltä tullut sitten lämmintä vettä. Pitää aina tätä verstasta lämmittää tämä saunakin lämpiä samalla.
sitten aina, niin tämä on lämmin aina, mutta saunahan pitää tähän panna uuniin tuli, jos löylyä on. Joo, kyllä se tämä korpielämä tämmöistä on. Sitä katsellaan tässä liekkiä. Saattaako tässä olla vaikka näin köntällä. On sitä mukava katsella tulta, kun se liplottaa siinä. On se. Se on semmoinen rauhoittava tuo tulikki. Onhan se tietysti paha, jos se pääsee villiksi. Vilihtemään. Kyllä minä ennen kylvin joka ilta. Minä kylvin silloin kun Leena oli terveenä, niin kylvettiin. Aina tuolla metässä kuli harrastelemassa, niin mehtätöitä aina tein. Se, siinä sivussa aina, niin se melkein piti sauna lämmittää aina. Että Kyllä se siitä, nyt päivä sauna on tosiaan, paljon se kello on nyt, että on 11, pitää syyvä ja sitten tulla sauna. Tai sitten saunan jälkeen syyvä. On sitä eilistä vielä jää sitä pottumaehtoa, niin lämmätän sitä, oli se ruoja hyvä. Kyllä se onnisti taas se minun ruuanlaitto. En tiedä mikä tuuri mulla, että onnistaa aina se ruuanlaitto. Enkä minä sitä mieti, enkä suunnittele sitä ruuanlaittoa sen, kun minä rupean vain tekemään. Ja siitähän se tuli. Ja ainahan tuo on maistanut kaikki. Eilen nyt suonlokki pani, se sattui ulkopuolista näyttää, että pannoo se liikkoa sitä suoloa. Mutta ei siinä ollut liikkoa tosissaan, että ihan hyvää se oli. Joo, ei muuta kuin hirveästi kiitoksia, kun olette seuranneet meidän videoita ja tykänneet ja tilanneet kanavia taas lisseen. Tuossa varmaan tullaan seuraavana sunnuntaina on tarkoitus tulla live-lähetys, niin sitten me ilmoitellaan vähän ennemmin sitä, niin sitten päässään kyselemään tarkemmin kaikkia meiltä, että minulta ja meidän toiminnasta, miten täällä korvessa toimit ja elettää. Ja sitten joku kyseli tästä esitellä noita töitä, niin kyllä mä esittelen tässä jossain välissä, niin kunhan kerkiä, mutta varmaan sen live-lähetyksen jälkeen sitten. Ei muuta kuin kiitoksia vaan ja ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa kaikille ja nähdään taas joku päivä. Ehkä huomenna yritän tehdä. Hei hei!